Huomenta päivää. Käsitelläänpäs tarkennuksen hienosäätöä hieman tässä. Kyse on siis siitä, että kun kuva otetaan, niin siinä on tietty alue on terävänä ja nyt jos se on kovin kaukana siitä, mitä me oli ajateltu, niin silloin se ei näytä terävältä se, mikä pitäisi, vaan siis saattaa tulla hyvinkin suuria yllätyksiä. Joskus se tarvitaan, joskus ei tarvita. Siellä tulee sellaisia termejä sitten englanninkielellä kuin front focus ja back focus. En tiedä, onko niille suomenkielistä hyvää, mutta front focus tarkoittaa, että se on siitä tarkennus, mihin on tarkennettu, niin siitä kameraan päin. Eli se on sen terävyysalueen tarkennuspisteistä niin kuin etualalla siellä. Back focus sitten taas taka-alalla. Jos meillä on kamera ja sitten tasa on kohde, niin siellä on joku tietty terävyysalue. Näin. Jos se on kameraa päin, niin silloin se tarkentaa eteen, se on front focus, ja jos se on tuolla, niin se on back focus, se on takana se tarkennusalue. Tämä nyt on liioittelu, yleensähän se on jossain tossa, että kun tuohon tarkennetaan, niin se terävänä toistuva alue on jossain tuossa. Mutta jos se nyt menee ihan liian noin, että se ei ole terävä, mitä pitäisi olla, niin silloin tämä tarkennuksen hieno säätö saattaa auttaa asiaa. Ihan kaikissa järjestelmäkameroissa sitä ei kai vissiin ole, ainakaan niissä halvimmissa, mutta suurimmassa osassa kuitenkin. Mulla on kamerassa 3 asetusta siellä, eli se on pois, on yksi. Tai sitten, että se käytetään kaikilla samaa, ja kolmantena on, että se on objektiivikohtainen. Mä nyt suosittelen objektiivikohtaista. Se, että jos sitä säädetään saman verran kaikilla objektiiveilla, niin se ei kyllä välttämättä toimi hyvin. Saattaa olla objektiivi, joka toimii ilman säätöä hyvin, ja nyt jos siellä on säätö kaikille, niin sitten se onkin pielessä yksi objektiivi tarkennuksen osalta siis. Ja tämä on nyt ihan kameran säädöissä, se ei ole siis mikään fyysinen juttu, mitä tehdään, niin tämä onnistuu ihan kotiolossa, ei tarvita ruuvaria eikä mitään muutakaan teknistä. Tähän on olemassa sitten erilaisia apuvälineitä, se on se, että oikein maksaakin jonkun verran, joihinkin on laitettu jopa vatupassi mukaan sun eräänlainen, että näkee kuplasta, että se on suorassa. Mutta mä tein tämän omalla objektiivilla ihan ilman mitään hankintoja. Hinta oli 0 euroa 0 senttiä. Aikaa meni 1,5 tuntia. Sekin johtui siitä, että joutui käyttöohjetta tavaamaan, kun en ole ikinä semmoista tehnyt aiemmin. Mutta joo. Ensimmäiseksi sitä kuvausjärjestelystä. No me tarvitaan tietysti jotain, mitä me kuvataan. Mulla oli hapakorppupaketti. Sitten tarvitaan joku, missä on millimetriasteikko, joku mittanauha. Muksulta voi lainata vaikka viivotinta, kunhan siinä nyt näkyy se. Sitten kamera ja sitten objektiivi, joka säädetään, ja jalusta. Siinäpä ne sitten olikin. Ja nyt kun se säädetään objektiivikohtaisesti, niin se toimii vain ja ainoastaan sillä rungon ja objektiiviyhdistelmä. Jos jompikumpi vaihtuu, niin se säätö ei ole sitten enää käytössä. Ja nyt on tarkoituksena, että jos meillä on tässä nyt se kohde, mitä kuvataan tässä testaamisessa, niin se kamera pitäisi olla ihan kohti suoraa. Näin. Eli ei käännellä näin mihinkään, vaan ihan kohti suoraa. Nyt kun mä tein tämän oma kokeen, niin se mittanauha, kun oli tuossa vieressä, niin mä jouduin kameraa hieman nostamaan ja kallistamaan, että se näkyy se asteikko siinä valmiissa kuvassa sitten, mutta tosiaan jos ostaa semmoisen valmiin härpäkkeen, niin se mitta-asteikko on siinä jo valmiiksi kalteva, niin se ei tarvitse sitten tehdä sitä hommaa. Ja sitten, kun kamera ja kaikki on saatu paikalleen, niin automaattitarkennus voisi pistää niin, että käytetään vain yhtä ainoata tarkennuspistettä, ettei se sitten sekoita, jos se sattuukin käyttää jotain, mitä ei pitänyt. Eli kytketään kameran tarkennus niin, että vain yhtä ja ainoata tarkennuspistettä käytetään ja sitten varmistetaan, että se tarkennus on tosiaan siinä, mitä me kuvataan, eikä missään muualla. Ja toinen on, että valitaan aukon esivalinta sieltä kamerasta ja otetaan niin suuri aukko, kun vaan ikinäkin löytyy. On se sitten 4 tai 3,5 tai 2 tai mitä se on, mutta niin suuri aukko kuin mahdollista, että me saadaan mahdollisimman pieni terävyysalue, niin tulee helpompaa tarkastelua sitten loppuvaiheessa. Sitten kun kamera on jalustalla, aukko on täysin auki ja
tarkennuspiste on vain yksi, niin otetaan kuva ihan normaalisti, ei siinä sen ihmeempään. Sitten sitä kuvaa ruvetaan katsomaan, katsotaan sitä sitten tietokoneella tai no mä onnistun tekemään säädön ihan kameran oman näytön avulla. Mulla kävi tuon pitkän putken kanssa niin, että 400 millivolttovälillä, niin se oli sitä frontfokustanut sitä aika reippaasti, eli hapakorpun askin pinnasta, niin se oli siitä kaikki sinne kameraan päin. Itse asiassa terävä alue loppui siihen, mihin se olisi pitänyt vasta niin kuin olla parhaimmillaan. Sitten mennään, kun tämä kuva on otettu ja tiedetään, mihin suuntaan se on pielessä, jos se on siis pielessä ja säätöä tarvitaan. Mennään kameran valikoihin, sieltä löytyy sitten jostain semmoinen sopiva ja säädetään sieltä sitten, tutkitaan sitä ohjekirjaa, niin säädetään se sitten johonkin suuntaan. Mun tapauksessa sitä säädettiin siis kauemmas. Sitten kun säätö on tehty, otetaan uusi kuva ja taas katsotaan, mitä se säätö teki. Ja näin jatketaan, kunnes se on sitten hyvä. Mä onnistuin säätämään sen kuvan, niin sitten sillä oli, kun peräti kolmannella kerralla, että se terävänä toistuva alue, niin se osui ihan, se meni puoliksi, eli 5 milliä, kun se oli kokonaan, koko terävyysalue oli 10 milliä, niin askin pinnasta 5 milliä kameraa päin ja 5 milliä poispäin, niin se sattui menee ihan keskelle siihen. Tässä on sellainen käytännön tapa, tai ei se nytkaan ihan suositu, mutta sellainen tapa on ollut, että terävänä toistuva alue, niin 1/3 olisi sinne kameraan päin ja 2/3 sitten kamerasta poispäin, niin se olisi semmoinen yleisesti käytössä oleva tapa. Säädetään tämä kamera siis sitten toimimaan niin, ja sitten kun se on tehty, niin jos se on zoom-objektiivi, eli muuttuva polttovälinen objektiivi, niin kuin se vissiin suomen kielessä joskus yritettiin. Sitten kun se on tehty jompaa kumpaa päähän, niin sitten päästään objektiivi toiseen ääriasentoon ja tehdään sama säätö siellä, niin silloin meillä on kamera osaa säätää sen tarkennuksen oikein sekä laajakuva päässä että laajakulma päässä että telepäässä. Ja silloin meillä on terävä kuva kutakuinkin joka kerta. Jos ei se ole, niin sitten se on todennäköisesti jo käyttäjävirhe. Tämä on tällainen yksinkertainen homma, joka voi tosiaan tehdä kotona ja se palkittaa. Vaikka siinä nyt aikaa meneekin, niin se sitten palkitaan terävinä kuvina. Mulla ei tosiaan mennä kuin puoli tuntia, en ollut ikinä semmoista tehnyt, niin ei se nyt hirveästi aikaa vie loppujen lopuksi. Mutta semmoinen kannattaa ainakin testata, että missä ne omat objektiivit ja tarkennus heiluu siellä. Voi olla, että se on ihan hyvä eikä tarvi mitään. Mutta jos se sitten menee vähän ääripäähän, rupeaa olla, että se tarkennus alkaa siitä, mihin se pitäisi päättyä tai toisinpäin, niin sitten kannattaa säätää, niin ei ole sitten murheita tulevaisuudessa. Sellainen pikkuinen nopea video tähän väliin. Ja mä taidan teleportata itteni tuonne keittiön puolelle juomaan kupillisen kahvia. Se on moro ja kuvailemisiin.